haluan käydä tänne testata vähän uutta kuvaussovellusta, eli Actionia. Eli Action on tällainen mukava sovellus, jonka voi ladata siis, kun te menette nettiin. Tästä mä en tiedä yhtään, mutta mä lataisin tän itse ainakin. Mä laitan linkin tonne deskiin. Elikkä mulla on nyt nopea. No niin. Chrome History. Elikkä tällaiseen sivulle. Eli mä katoin täältä top 5 ruudun kauppausohjelmat, Minecraftin kuvausohjelmat, Windows YouTube. YouTubesta katoin. Mä löysin Actionin ja sitten täältä. Niin. Tulee kuvailtua nyt tällä. Elikkä se vei mut aluksi. Tää ei oo se muuta paikka. Mihin se vei mut? Takas. Ei, se alkoi lataa Actionia. En mä halua ladata nyt. Oottakaa sekin. Mä menen nopeasti takas historiaan. Koska mä en halua ladata Actionia. No ihan sama. Missä se on? Tossa. Eli actionrecorder.com. Kirjoitatte tonne ylös. Kirjoitatte tänne sinne ylös. Kautta en. Eli kirjoitatte pelkän Action Recorderin sinne. Sitten te pääsette tänne. Elikkä joo. Eli tää toimii täältä download sitten. Sen jälkeen te pääsette tällaiseen kohtaan, joka mulla on tässä. Sitten painatte download now. Koska musta tuntuu, että kukaan, joka aloittaa YouTubeaamisen, no tää ei ole muutenkaan aloittaville. Mä käytän tätä, niin kukaan ei varmaan halua maksaa tästä. Ja niin. Että, joo. Okei, mulla on nyt vähän sen FPS. Mut siis, sitten täällä on thank. Your action download will start shortly. Thank for download. If don't start 5 seconds, please use the direct link below. Download. Se aloittaa sen downloadaamisen. Sitten te otatte sen. Sitten menette teidän työpöydällä. Joo, peruutalataus. Sitten tänne tuli tällainen vene, jossa on tällainen boksi. Sitten vannatte OK. Kyllä. Tähän te saatte vaan englannin. Sitten OK, next, I agree. Niin sitten sitten se lataa sen. Sitten se menee nettiin. Voitte vaan pysäyttää sen. Sitten te avaatte Actionin. Siihen sitten painatte vaan kyllä. Action is already running. Mulla tuli. Mä avaan tän Actionin täältä näköjään sitten. No se ja nyt te haluaa avata mulle Mut joo. Elikkä sellainen on Action-sovellus. No. Jos mä nyt saisin sen auki. No niin. Nyt mä saisin auki. Elikkä se on tällainen. Elikkä live. Täällä on live. Sitten täällä on remote action, audio recording, benchmarking, capture screenshot. Sitten mä laitan ainakin täältä, mä en laittanut mitään täältä video recording settingsista mä laitoin täältä mun video frame rating 30, video size 480p ja AVI. Sitten täältä settingsistä nämä on tällaiset, mä otin missäs se mikrofoniasetukset mä painoin tästä, nämä asetukset mä voin painaa tästä. Sitten mä painoin tämän U-positionin tähän, koska mä tykkään yleensä pitää sitä oikeassa yläkulmassa, ei häiritse missään pelissä, että se on täällä. Paitsi jos sitten jossain vaiheessa tulee vähäiset mistä. Elikkä joo. Tällainen on Action toi video screen recorder encoder
EN, se mitä mä katsoin sitä Windows Encoderia, se ei toiminut, mutta Action toimii. Eli siihen saakka kun me nähdään ensi videossa, se olisi moi moi moi!